No, tässä on tästä kämpä. Kämpän parvekkeelta. Siinä on ihan hyvät allasalueet tuossa. Mukava pöytäjuttu tuossa parvekkeella. Sitten tää pajan puoli on tässä. Vähän vaatekaappia. Vessat ja suihkut. Eskä, oot suttu! Eskä! Eskä! No niin. Eskä! Joo. Oottu sinä, älä päästä kättää tänne! Jonkun sortin keittiösysteemi tässä. Mikro tästä uuppuu, pitää vissiin kerjätä sen vielä. Ihanhan tää on muuten asialle. Tästä pihalle sitten. Onko se onnilaus?